pikkasenkin kuukauden. Ja aikaan kauniin aamun koiton hän kouristeli itkien. Nyt viina veisi voiton. Niin äiti saapui huoneeseen valituksen kuullessaan. Hän vaiti katsoi juoneeseen kalman kalpeaan. Veti verhot ikkunaan ja otti tuolin alleen, kun poika yski verta lattialle. Sanottavaa ollut ei, käsi tarttunut ei toiseen, äidin katse ulos vei aamuaurinkoiseen. Niin kului tunti toinenkin ja hiljeni se pojan peti ja äiti